Jari Varjotie, Savon Solarin toimitusjohtaja. Ole hyvä. Kiitoksia. Hyvää huomenta kaikille ja on tosi ilo ja kunnia olla päästä avaamaan energiakeskustelun tämmöisen hybriditilaisuuden aluksi. Ja tässä on aika paljon sitä, mitä ihan alussa todettiin ja myöskin kutsussa oli, että entistä enemmän pitäisi katsoa energiajärjestelmää kokonaisuutena eikä tuotantomuotojen pohjalta. Katsotaan, miten tämä toimii tässä. Savon Solar tekee tätä, eli maailman tehokkaimmilla aurinkolämpökeräimillä teollisen mittakaavan aurinkolämpöjärjestelmiä kaukolämpöjen teollisille asiakkaille ja muille. Ja sen sijaan, että puhuisin lisää firmasta, niin kokeillaan, jos tämä video lähtisi toimimaan. Vi har valgt Savon Solar, fordi de laver nogle meget effektive paneler med en høj effektivitet, og fordi de har nogle gode innovative løsninger. Vi har også valgt Savon Solar, fordi vi med dem kan have en miljørigtig, stabil, lav varmepris de næste 20 år. Jelling er jo en historisk by, og Jelling Varmeværk valgte Savon Solar paneler, da de har integreret slangeforbindelser mellem panelerne. Det gør, at de forstyrrer landskabet mindst muligt. Desuden har panelerne mulighed for at følge landskabets kurve, så vi ikke skulle jævne jorden ud her på arealet. Siinä oli yksi tyytyväinen asiakas Tanskasta ja tietysti tähän energiapolitiikkaan liittyen paljon mieluummin näyttäisi siinä niin kuin äidinkielinen suomea puhuvaa henkilöä, joka ei toistaiseksi vielä ole mahdollista. Toivottavasti tulevaisuudessa on, että tätä videoa on nyt näytetty sitten ympäri Eurooppaa ja paria muuta videoa. Että toivottavasti siihen saadaan jonain päivänä myöskin suomalainen puhuja, joka on yksi asia tähän energiapolitiikkaan liittyen. Miten me pystymme Suomessa sitä asiaa, tällaista teollisuutta ja uusiutuvaa teknologiaa tukemaan, että saadaan myöskin vientiteollisuutta. Kuitenkin ajattelin tänään käyttää tämän aikani siihen, että puhun niinkään Suomen energiapolitiikasta, koska me tullaan siitä puhumaan tuossa paneelissa ja muussa, vaan puhun siitä, että mitä tuossa viimeisen puolentoista kuukauden aikana on ollut aika monessa tilaisuudessa Tanskassa ja Brysselissä ja Lontoossa ja muualla, ja missä on tullut tiettyä valoa siihen minulle oppia siitä, että mitä Euroopassa tapahtuu. Ja ajattelin siitä että muutama sanan puhua ja katsoa, että olisiko siinä pohjustusta tällä paneelikeskustelulla. EU:ssa puhutaan hyvin paljon energiassa niin sähköstä, PV:stä, tuulesta. Sitten jos puhutaan muusta, niin puhutaan Volkswagenin päästöohjauksista ja jossain määrin ydinvoimasta. Ja kaikki panostukset tuntuu myöskin menemään siihen ja kuulostaa jollain tavalla tutulta myöskin Suomessa. Ja helposti unohdetaan se, että tämä kuva kertoo sen asian, että kuitenkin puolet energiakulutuksesta menee lämmitykseen. Ja lämmitys on ihan EU:ssakin täysin lapsipuolen asemaan kaikessa kehityksessä ja kaikessa keskustelussa näin päivin asti. Kuitenkin nyt EU:ssakin on saatu aikaan tämmöinen heating ja cooling policy. Ja muutaman kerran Brysselissä käyneen, niin se loppuosorganisaatio, mitä kaikki siellä tapahtuu, niin on ihan kyllä mielenkiintoinen kokemus tämmöiselle tavalliselle insinöörille. Siinä keskustelussa on tullut tällaisia lauseita tai ajatuksia esille myöskin, että sähköistetään kaikki. Kaikki hoituu sähköllä. Tehdään tuulivoimaa, tehdään aurinkosähköä, tehdään autovoimaa. Kaikki hoituu sähköllä. Ei tarvitse mitään muuta energiatuotantoa tulevaisuudessa. Se ei ole pelkästään Suomessa, vaan se on nyt EU:ssa. Toisaalta on sanottu, että tehdään nollaenergiataloja. Ei tarvitse lämmittää enää. Energiatuotanto ei lämmitetä. Ja sitten on todettu, että tämän takia niin kaukolämpöverkko on vain väliaikainen tuotantomuoto ja jakelumuoto. Ei sitä tarvitse enää tulevaisuudessa, tarvitaan vain sähköverkkoa. Ja jos katsotaan tätä nyt ensin siltä osalta, että mitä tämä kakkoskohta, että lopetetaan lämmitys, niin tässä on Heat Roadmap Europe 2050. Siinä on kolme eri skenaariota ja huikea säästö energian kulutuksessa 2050 kolme skenaarion mukaan. Mutta kuitenkin 1500 terawattituntia vuodessa tarvitaan senkin mukaan lämmitystä.
Se tarkoittaa käytännössä, jos te kaikki tehtäisi aurinkolämpökeräimillä, se tarkoittaa 3 miljoonaa neliökilometriä aurinkolämpökeräimiä. Ja jos kaikki tehtäisi biovoimalla, se tarkoittaa 90 miljoonaa neliökilometriä kasvavaa puustoa. Ja muistetaan, että maapallon maapinta-ala on 148 miljoonaa neliökilometriä. Eli tässä on nyt summannut siitä, että myöskin tämä Euroopan heating ja kuulipoliisi toteaa, että myöskin 2050 lämmitysenergia on kaikkein suurin energian tarve Euroopassa. Hyvä havainto. Sitten jos puhutaan kaiken sähköistyksestä. Jos me sähköistettäisiin, mitä enemmän sähköistä, niin tarkoittaa niin kuin muutamia asioita. Se tarkoittaa ensinnäkin tietysti sitä, että pitää olla kysyntäjoustoa. Jos tuotanto ei jousta, niin pitää olla kysyntäjoustoa. Miten se hoidetaan? Kuka luopuu sähköstään kylmänä päivänä tai kuumasta suihkusta aamulla tai jotain muuta? Se tarkoittaa sitä, että pitää olla rajojen yli menevää sähkönsiirtoa kaikkien maiden rajojen yli, että pitäisi siirtää sinne, missä tarvitaan, kuinka iso investointi se on, miten se saadaan toimimaan. Tai sitten se tarkoittaa sitä, että on sähkövarastointia. Ja jos sanotaan varastoinnista, niin tämä oli mulle tämmöinen mielenkiintoinen tilaisuus, mä olen häikäilemättömästi kopioinut muutamia kalvoja toisten esityksistä. Niin valitettava totuus on, että energian varastoinnissa kaikkein halvin tapa on säilyä öljyä tai kaasua. Se näkyy tuossa avaalla. Muutama sentti per kilowattitunti energian varastoinnissa, niin se on kaikkein halvin tapa varastoida. Sitten jos katsotaan lämpöenergiavarastoinnissa, niin nämä on ihan konkreettisia keissejä, joita on tehty. Että jos itsellä on lämmitysvaraa, niin se on 300 euroa kilowattitunti, niin varastoinnin hinta plus minus jotain. Mutta sitten jos mennään täällä isompiin varastoihin, niin tämä alkaa olla aika edullista, että 50 senttiä kilowattitunti isossa lämpövarastossa varastointi. Ja sitten jos katsotaan sähkövarastointia, niin puhutaan vielä toistaiseksi niin ihan eri tasolla olevasta niin kustannuksesta. Puhutaan sadoista euroista per kilowattitunti. Joka tapauksessa niin eri tavoin. Eli vielä niin jonkun aikaa ennen kuin sähköä voidaan varastoida niin suuressa mittakaavassa sillä tavalla kuin, että se olisi kannattavaa. Kun taas lämpöä voidaan nyt jo varastoida hyvinkin kannattavaa. Ja sitten tästä niin kuin kaukolämmöstä kaiken kaikkiaan, niin nyt tuossa kävin yhdessä tilaisuudessa, missä puhuttiin paljon, että Saksassa suunnitellaan, että suljetaan CHP-laitoksia, koska ei enää kannata tehdä sähköä ja lämpöä samassa laitoksessa, kun kaikki sähkö tulee tuulivoimasta ja aurinkosähköstä. Ja nythän sitten Saksassa on, niin kuin tänään aamulla kuulin, tulossa tuki, jolla tuetaan CHP-laitoksia, joka on sinänsä ihan järkevää. Mehän ollaan Pohjoismaissa hyvin edelläkävijöitä niin kuin kaukolämmön kanssa ja se on niin kuin todettu, että se on niin kuin kaikkein taloudellisin tapa tehdä. Ei välttämättä kaikkein niin suurimmissa mittakaavassa, mutta siinä mittakaavassa ainakin tehdä alueellisia ratkaisuja. Ja se on myöskin sitten todettu tässä niin kuin EU:n poliisissa, tässä on vain niin kuin nämä muutamat summarit siitä. Eli kaukolämmöllä tulee olla niin kuin suuri merkitys tässä kokonaisuudessa, se pitää olla suuri merkitys. Toisaalta jos sanotaan myöskin se, että fossiilisten polttoaineiden käyttö ei ole kestävää kehitystä, ei ole niin pitkän aikavälin kannalta järkevää. Ja me kaikki ollaan varmasti samaa mieltä siitä. Ja myöskin samaa mieltä siitä, että kaikkein ehkä järkevin tapa on tietysti käyttää se hukka lämpö, mitä meillä on. Sitten jos katsotaan, mitä kaukolämpöverkko sinänsä tarkoittaa ja muuta, miten se kehittyy, niin me on aloitettu tuolta joskus aikanaan. Öljy, kaasu, hiili. Tällä hetkellä ollaan siellä, että otetaan hukkalämpöä talteen, tehdään biokaasua kaasulla, biopolttoaineella. Mutta se, mihin tämä menee väkisinkin, on se, että sinne tulee niinku lukematon määrä erilaisia tuotantomuotoja. Ei voida olla enää yhden tuotantomuodon varassa. Ja silloin puhutaan taas siitä, että on kokonainen energiasysteemi. Ja siitä ei voi jättää pois myöskään sitä sähköä. Ei voi puhua niin kuin sähköstä tai ei voi puhua hiilestä, öljystä, vaan pitäisi puhua niin kuin alussa sanottiin, niin ei
sehän on kokonainen systeemi. Ja tämä on yksi tämmöinen ihannekuva siitä, että mennään tällaiseen kokonaiseen fiksuun energiasysteemiin. Ja se, mitkä ne tavoitteet on tällä hetkellä, miten se nähdään tuolla maailmalla, ja minä olen kertonut, että tämän pitää olla mahdollisimman vähän päästöjä tuottavaa. Tämän pitää sopia meidän entistä enemmän niin kuin kaupungistuvaan ympäristöön. Energiatuotanto tullaan tekemään entistä enemmän niin kuin kaupunkien ympärillä, kaupunkien keskellä. Sen pitää tietysti, se pitää olla kilpailukykyistä kannattavaa, sen pitää tukea niin kuin Euroopan näkökulmasta, Euroopan taloudellista hyvinvointia ja kasvua. Ja se pitää olla sillä tavalla joustava systeemi, että kaikki nämä energiamuodot toimii niin kuin mahdollisimman fiksusti yhdessä. Ja on paljon tärkeämpää saada eri energiamuodot, jos puhutaan näin, keskustelemaan keskenään, kuin se, että saman energiamuodon sisällä keskustellaan rajojen yli. Ja lisäksi sen pitää olla, saanti pitää olla turvattu, ettei olla niin kuin riippuvaisia, jos katsotaan EU-näkökulmasta, ei olla riippuvaisia tuontienergiasta, niin paljon kuin nyt ollaan. Ja tähän nyt oikeastaan se kysymys sitten ennen paneelikeskustelua, että ollaanko me Suomessa menossa tähän suuntaan, vai ajetaanko me liikaa jonkun yhden tukijalan varassa tai kahden tukijalan varassa, sokeasti katsotaan niin kuin yhteen suuntaan. En sano, että näin on, mä kysyn. Ja siitä varmaan keskustellaan lisää, koska tähän maailma menee ja minun mielestä Suomessa pitäisi myöskin yhtä lailla tätä asiaa katsoa tällä tavalla. Ja toivon, että uudessa energiapolitiikassa tullaan näin myöskin katsomaan. Kiitoksia.